Mä valitsin lukio sen takia, että mulla on 3 vuotta lisää aikaa miettiä, että mitä mä teen jälkeenpäin. Sen jälkeen, kun mä kirjoitin ylioppilaaksi, niin mä haluaisin vähän käytännönläheisemmän koulutuksen. Ja matkailu on aina kiinnostanut. Enemmän yleissivistystä ja aikaa ajatella. Hyvää työkokemusta näiden työssä oppimisten kautta. Jatkan opintoja jossain muualla. Opiskelemaan lisää, varmaan yliopiston tai ammattikorkeakoulusta. Saat perehtyä kiinnostavia aineisiin enemmän. Vähän tiiviimpää opiskelua, ei semmoista pämpäämistä mitä lukiossa, vaan semmoista vähän käytännönläheisempää oppimista ja tekemistä. Hirveä kiire ja paljon tekemistä. No, välillä tulee tosi paljon asiaa niin lyhyessäkin ajassa. Mutta en mä käy näistä nyt silleen huonoa puolella, tai silleen en osaa ihan yhtä huonoa puolella.